Meillä on raskaan keikka tulossa. Nyt pitäisi pohtia, että mennäänkö huoltoautolla, vähän pienemmällä kalustolla, vai otetaanko ihan raskas hinuri käyttöön. Nyt käydään näiden 3 erilaisen ajoneuvon ominaisuuksia läpi. Mennään. Tässä meillä olisi transporteri, missä on iso vahva moottori. Täältä löytyy kaikkea kivaa. Jaha, täällä on piilossa joku. No, mitäs meinaat? En mä kyllä tätä valitse. Mä otan ton polkuauto. Okei, niinkö meinaat? Tää on ekologinen, tässä ei ole vikavaloja ja täällä pääsee niin pitkälle kuin jalois puhti riittää. Tämähän on suunniteltu raskaimpiin töihin, että mitään pientä keikkaahan tällä ei kannata lähteä tekemään jo. Pelkästään se, että auto on painava ja kömpelö. Täältä meiltä löytyy kettinkiä, jos tarvitaan vähän vetää jotain. Puomihan tässä on isossa roolissa. Puomi pitää olla vahva ja siinä pitää olla ulottuvuutta. Sitten meillä on tässä kaapissa houkkuja lähinnä sitten kun otetaan autoa kyytiin. Täällä on tämä kuuluisa taikurilaatikko. Täältä löytyy ilmaliittimiä ja näitähän me tarvitaan sitten kun mennään korjauskeikalle. Koska aika useinhan raskaassa kalustossa vika on ilmapuolella. Minkä auton sinä valitsisit raskaan keikalle?